Siellä on Stömppel kolmantena lenkkinä ja sittenhän täällä myrvintä alkaa, jos Slovakia pystyisi tässä maalin tekemään, koska peliaikaa on vielä 12 minuuttia vähän reilusti jäljellä. Ja ylivoimapeli lähtee käyntiin, Bondratski ottaa viivapelaaja, no sitten maalin eteen tulee eteen. Ja tulee maali! Stömppel iskee 2-4. Kyllä Slovakia tulee peliin mukaan. Josef Stömppel maalin edessä, irtokiekko on ensimmäisenä, se toimitetaan maalin edustalle niin kuin pitääkin, ja tällä tavalla Slovakia on kaventanut 4-2. Näinköhän se tästä vielä nousee, ylivoima maali, Josef Stömppel maalin tekijänä, 47-49 ylivoima maali. Siinä oli peruspeli ja peruspeli tarkoittaa sitä, että puolustaja toimittaa kiekon tässä tapauksessa. Se toimittaa Naatsi maalin eteen, Batsol torjuu eteensä ja Josef Stömppel siirtää kiekon häkkiin. Ja niinpä Naatsi on näköjään nousemassa kovaan rooliin tässä. Hän teki maalin ja saman tien oli syöttämässä maalia. Ja tässä ajassa Saksa ottaa myöskin ihan oikein aikalisän. Se oli Uwe Krupilta ihan oikein tehty, koska nyt ovat hyvät kaikki kohtauttelu 13. erästä. Demitra. Ja sieltä tulee. Nyt Batsol torjuu pahasti eteensä ja Pavol Demitra iskee irtokiekon häkkiin. Ja Slovakia tekee kolmannen maalin. Kyllä se sieltä näköjään nousee. Ja täällä räjähtää koko halli ilmaan. Koska Pavol Demitra siirtää Batsolin torjuman kiekon maaliin. Ja vielä on 7-17 peliaikaa jäljellä. Valtaisa ottelu. Kerta kaikkiaan valtaisa ottelu. Saksa on aikalisän pitänyt. Tämä tulee sillä tavalla, että nyt ei ollut kovin vaikea laukaus edes, mutta niin siinä vain käy, että kun se suoraan kimpoaa Demitralle, niin siitä on helppo pistää tyhjään häkkiin. Tämän maalin tekee Hossan laukaus. Ehkä pikkaisen siinä ylitorjuu. Hyökkäysvän aloitukselta nopeasti vie kiekon. Frank Hölder ei pysty pitäyttämään Marian Hossa. Demitra maalille, Demitra ohjaa ohi siitä loistavan Marjan Hossan syötön ja sitten Saksa vasta hyökkäys, siinä oli 4-4. Katsokaa Barranca ja katsokaa Marjan Hossa, vyöryy kuin peturi sieltä ja Demitralle loistava syötön.